tuhat litraa jo meni, kun täällä on iso tankki tässä vettä. Tää rupeaa olemaan aika pimiä. Ei vit, oot, oot! Apua! Koska tulee? No siinä ei kyllä mennyt kauan. Kun täällä tulee, niin satana se tää jäätyy. Mä en kyllä varmaan pääse sitä mäkiä ylös tällä hetkellä. Mitenkään se käy, kun mä laitan loppukytkinnestä ja mä laitan tonne New Hollandin jarruöljyä. Ja mä voisin kyllä laittaa tuon korkinkin paikalle ihan hyvin. Pysyy ehkä ainehekki tankissa. Mä ajattelin, että unohinkohan mä jotain. Isommalla vaihteella liikkeelle. Ei oo mitään pitua kummiskaan, niin se on väli. Nyt tästä haa Luis! Tonne ei pääse, sinne ei vain pääse. Se on liian liukas. Mä en halua edes yrittää saada. Jätän tää vitun traktorin tähän. Tos nyt sehän tulis lunta tai jotain. Se kehtais ajelma. Pitäisikö muuttaa tätä avaintalut, ettei mannet vie. Otetaan samoja avaimia, mitä käytetään työkarttorit. Niin täällä jotain vie. Jonkin extreme pilopoikkaa, mistä sitä ei kukaan löydä. Kiputeen toi reikä tuossa kojelaus. Olisiko tää liian obvious tää penkin takana oleva laatikko? No, tää on nyt kuitenkin. Ai. Huomenna aamuna tulee vittu renkaat ruuvattu rattoriin. Vittu tää on niin liuva, se on tämmönen, että joo, kusi huisuu siliä pois kesäkin vielä. Tuski itsekään pääsen. Mutta on ylhäämäki, tää on niin vittu kovirkkää. Ui vittu. Niin. Saataako rattorilla menee niin. Menee, vaikka olisi kuinka vitussin vauhtia. Rattorilla kyllä pääsee tästä kuvaa vauhtia. Saa tarpeen. Se kyllä menee. Sitten yleensä mua on niitä toinen rengas menee tässä keskellä ja toinen tuossa penkällä. Mutta sä keskelläkin on hankari. Se on mitään hyötyä. Yhtäkkiä meinaa luisun. Sitten viimeksi kun mä kaahan, niin tässä menee tämmöstä luisumäkiä, niin mulla loppu tässä pito. Vähän aikaa vaan paikallahan renkaisu ja sitten lähti meneen taaksepäin. Lähti meneen tuonne alas. Se jää, mulla on joku paska jäkkä, että mitä siellä tapahtuu. Se joo. Mä tein uudet jalat tuohon muu. Kissa. Uudet jalat tuohon mun tietokonepenkkiin. Ja ruuvaa ne paikalle. Ei siinä mitään.